Moikka kaikille ja lämpimästi tervetuloa Raja Yoga meditaatiokurssin ensimmäiselle kerralle. Mitä on Raja Yoga meditaatio? Mitä tarkoittaa sana Raja? Raja tai Raj tarkoittaa kuningasta. Eli tämä on kuningasjoogaa. Kuinka tulla itseensä kuninkaaksi, oman sisäisen kuningaskuntansa kuninkaaksi ja hallita sitä viisaudella ja rakkaudella. Mitä tarkoittaa sana jooga? Itse asiassa se tarkoittaa sitä, että kaksi asiaa tulee yhteen. Voi olla mielen ja kehon joogaa. Voi olla kahden ihmisen välistä joogaa, mutta sitten voi olla sielun ja korkeimman sielun joogaa. Ja tämä jooga, eli yhteys, linkki, se tekee meistä korkeimman sielun kaltaisia. Se on tietenkin meidän alkuperäinen tietoisuuden tila, olla Jumalan kaltainen sielu. Täysin puhdas, kaunis, täynnä kaikkia hyveitä ja voimia. Se on jokaisen sielun alkuperäinen tila. Ja Raja Yoga, eli yhteys, suhde korkeimpaan sieluun, tekee sellaiseksi. Ja se, mitä se tarkoittaa, niin tarkoittaa sitä, että seura tekee kaltaisekseen. Jos mä haluan tulla lääkäriksi, mun kannattaa mennä kouluun, missä lääkäri opettaa. Silloin mustakin tulee lääkäri. Mutta jos mä haluan tulla sielutietoiseksi, mun täytyy mennä sen luokse, joka on sielutietoinen. Ja kukaan muu, kukaan ihminen ei tällä hetkellä ole koko aikaa sielutietoinen. Joten jos mä haluan oppia parhaalta, se on korkein sielu, sillä hän on ikuisesti sielutietoinen. Näitä termejä, sielutietoinen, kehotietoinen, sielu, korkein sielu, näitä avataan tässä kurssilla myöhemmin paremmin. Mutta tämä nyt semmoisena taustainformaationa. Ehkä sinne jättää vähän muhimaan, että minkälaiselle kurssille olet tullut. On hyvin monen erityyppisiä meditaatioita. On mantrameditaatioita, semmoiset, että keskitytään johonkin hengitykseen tai kynttilän liekkiin. Tämä on hyvin erityyppinen tämä Raja Yoga meditaatio. Täällä keskitytään luonnollisen tietoisuuden tilan aktivoimiseen. Ja sen takia täällä ei ole mitään mantroja, mitä opetellaan ulkoa. Ja koska se aito minä ei ole tämä keho, Ella, joka on tämän roolin nimi, se en ole minä. Täällä mennään syvemmälle, täällä mennään sieluun. Sielutietoisuus tarkoittaa nimenomaan sitä, että se henkinen aito minä herää. Joten sen takia kysymys on pikemminkin siitä, että ymmärretään syvällisesti, kuka minä olen, mitä minä en ole, ja vahvistetaan sitä, kuka mä oikeasti olen. Ja se pohjautuu ymmärrykseen. Ei pelkästään teoreettiseen ymmärrykseen. Se on tosi tärkeää, että me tehdään tämä teoria itsellemme kristallin kirkkaaksi. Mutta sen lisäksi, että mä todella koen sen tiedon. Esimerkiksi minä olen sielu. On eri asia uskoa olevansa sielu, kun todella syvällisesti kokee olevansa sielu. Silloin kun se siirtyy uskon tasolta kokemuksen tasolle, silloin mä todella koen omassa arkielämässäni niitä henkisiä ominaisuuksiani.
sitä rauhaa, jota ei häiritse mikään, mitä tässä maailmassa tapahtuu. Sillä minä olen rauha. Sielun ominaisuus on myös onnellisuus. Tämä ei ole väliaikaista onnellisuutta, mitä me saadaan aistien kautta. Valtaan aitoa, pysyvää, sisäistä, hyvin hienovarasta onnellisuutta. Pikemminkin sellaista syvää tyytyväisyyttä. Löytyy myös rakkaus, viisaus, voima. Sitä on Raja Yoga -meditaatio, että todella alitajunnan tasolla tapahtuu syvällinen transformaatio. Mä näen itseni sellaisena kuin mä oikeasti olen. Silloin kysymys ei enää ole siitä, että mä pinnistelen ja mä harjoittelen ja treenaan tai toistan jotakin, vaan siitä on tullut mun luonnollinen tietoisuuden tila. Tämä oli meidän kaikkien luonnollinen tietoisuuden tila. Me kaikki ollaan aloitettu ihmiselämämme tässä tietoisuuden tilassa. Me ollaan tultu siitä kauaksi, koska meillä ei ole ollut täsmällistä tietoa siitä, keitä me ollaan. Mutta nyt me palataan siihen alkuperäiseen minään, alkuperäiseen tietoisuuden tilaan takaisin. Tällaisia esimaistiaisia siitä, mitä tämä kurssi tuo tullessaan. Tänään me keskitytään tähän ajatuksen voimaan. Sen jälkeen me käydään läpi näitä kahta termiä, mistä vähän tuossa mainitsinkin. Ja sen jälkeen on tärkeää, että me myös ymmärretään, mikä on tietoisuus. Mikä on oikeasti mieli ja sen tehtävä? Entä äly? Ja mitä nämä sanskarat, eli muistijäljet siellä alitajunnassa oikein on? Ja voiko niitä muuttaa? Sen lisäksi meidän on tosi hyvä, että me selkeästi erotetaan, että ihan samalla tavalla kuin sielu ja keho on kaksi erillistä asiaa, niin on myös kaksi eri ulottuvuutta, henkinen maailma ja fyysinen maailma. Ja me tullaan henkisestä maailmasta fyysiseen maailmaan ja sitten me taas palataan henkiseen maailmaan. Nyt me voidaan oppia, samalla kun me ollaan täällä fyysisessä maailmassa ja fyysisessä kehossa, me voidaan muistaa, että me ollaan henkisiä olentoja henkisestä maailmasta. Silloin meidän koko näkökulma koko tähän elämään ja maailmaan ja itseen muuttuu. Ja yhteys korkeimpaan on meidän viimeinen peruskurssin kerta. Ajatuksen voima. Tämä on aivan mittaamattoman suuri voima, mikä jokaiselta meiltä löytyy. Aliarvostettu voima. Me keskitytään aina siihen, miten mä muutan mun sanoja, käyttäytymistä ja tekoja. Mutta kaikkien näiden siemen on ajatus. Mä pääsen paljon helpommalla ja saan pysyvän lopputuloksen, jos mä muutan sen siemenen. Kun ajatus muuttuu, tunteet, sanat ja teot muuttuu automaattisesti. Jos mä yritän tehdä ulkoisesti sitä muutosta ja muuttaa mun käyttäytymistä, niin se ei ikinä tule kestään pitkään. Mä pystyn jonkun aikaa pinnistämään. Mutta sen jälkeen se taas vanha käyttäytyminen palaa ruotuun, koska se muutos ei ole lähtenyt sieltä sisältä käsin. Eli tässä kaikessa me tarvitaan siis ajatuksen voimaa. Mitä on ajatukset? Sisäistä puhetta. Ne on näkymättömiä, mutta todellisia. Ajatukset on energiaa. Ja ne kantaa mukanaan tunteita. Me ei voida niinkään vaikuttaa siihen, mitä me tunnetaan, mutta me voidaan aina vaikuttaa siihen, mitä me ajatellaan.
Kysymys ei ole siitä, että meidän olisi tarkoitus olla ajattelematta mitään. Ei. Mieli on aivan mahtava kapistus. On mahtavaa, että me voidaan ajatella. Mutta mun täytyy oppia ajatteleen oikein. Laadukkaasti. Henkisesti. Sillä tavalla, että mä voin hyvin. Ja enkä pelkästään hyvin, vaan todella hyvin. Sillä se, miltä musta tuntuu sisäisesti, se on mun ajatusten aikaansaamaa. Vau. Wow. Tämä on iso juttu. Kysymys ei ole siitä, että se, että mulla on paha fiilis, paha mieli, on muiden syytä tai niiden olosuhteiden ja tilanteiden syytä, missä mä oon. Ei, vaan mun sisäinen maailma syntyy puhtaasti siitä, mitä mä ajattelen. Ja tämä on nyt mahtava juttu, koska tähän mä voin vaikuttaa. Mä en voi vaikuttaa siihen, kuinka ihmiset käyttäytyy, mitä ne tekee. Ne voi tehdä vaikka mitä tälle keholle. Mutta mua ne ei voi satuttaa. Mä oon sielu. Ja sielulla on mieli. Ja mä voin oppia valitseen ajatella tietoisesti sellaisia ajatuksia, mitkä tekee mun mielen iloiseksi ja kevyeksi. Koska siitä tilasta mä pystyn vastaan näihin elämän tuomiin haasteisiin ja vaikeuksiin paljon paremmin. Koska iloinen ja kevyt mieli on voimakas mieli. Se on mieli, joka keksii ratkaisuja. Mutta jos mä ajattelen negatiivisesti, mun mieli on heikko. Silloin mä keskityn vaan ongelmiin ja valittamiseen ja murehtimiseen. Ja oon itse asiassa elämän heiteltävissä. Mä oon kuin sätkynukke. Muut ihmiset ja tilanteet painelee mun nappeja. Kun osuu oikeaan nappiin, mä hymyilen. Sitten kun osuu toiseen nappiin, sitten onkin surullinen. Mutta jos mä haluan ottaa mun oman elämän ohjakset käsiini, niin silloin mun kannattaa oppia ajattelemaan uudella tavalla. Oikeastaan vanhalla tavalla, mutta me ollaan unohdettu se tapa. Ja nyt meidän täytyy pikkusen muistuttaa itseämme siitä, että mikä on luonnollinen, normaali tapa ajatella. Se on jotakin, mikä on linjassa sen kanssa, kuka mä oikeasti oon. Eli se kaunis ydin on se sielu. Puhdas, turmeltumaton, kaunis, aito minä. Se on täynnä hyveitä ja voimia. Se on täysin myönteinen. Ja sen takia mun ajatukset pitää olla linjassa sen kanssa. Heti kun mä oivallan, kuka mä oon, automaattisesti, silloin kun mä pidän itseäni sieluna, automaattisesti ajattelen kuin enkeli. Mutta nyt, jotta me päästään siihen tilaan, meidän pitää käyttää meidän ajatuksia. Että me ruvetaan tunnistamaan, huomaan ensinnäkin, mitä mä ajattelen. Ja sen jälkeen me voidaan ruveta muuttaa niitä meidän ajatuksia. Eli Raja-jooga-meditaatiossa käytetään ajatuksia hyvänä, niin kuin apukeinona luomaan se tietoisuuden tila, kuka mä oikeasti oon. Ja siellä kaikki se rauhan, rakkauden, onnellisuuden kokeminen siinä korkeimmassa tietoisuuden tilassa, siellä se on itse asiassa luonnollista. Mutta jotta me päästään sinne, meidän täytyy käyttää avuksi ajatuksia. Eli kyllä, ajatuksella on väliä. Ajatus on sitä sisäistä puhetta, energiaa. Kuinka paljon ajatuksia meillä on päivässä? Keskiverto ihmisellä, ja näitä tutkimuksia on tehty monia. Yhden tutkimuksen mukaan 90 000, toisen tutkimuksen mukaan 20 000, 40 000. Tämä numero ei ole tärkeä, vaan se, että me herätään oivaltaan, että wow, ajatuksia on paljon. Ja ne ajatukset oikeasti vaikuttaa muuhun. Ne on se
tunteiden, sanojen ja tekojen siemen. Me tunnistetaan näistä ajatuksista vain jäävuoren huippu. Suurin osa me ei edes tiedosteta, mitä me ajatellaan. Ne vilahtaa niin nopeasti siellä mielessä. Ja välillä se meidän mieli, se on ollut niin paljon ajatuksia, mitkä synnyttää jonkun tietyn tunnetilan, että mä oon niin sen tunteen vallassa, että mä en edes näe, mitkä on ne ajatukset, mitkä sen tunnetilan loi. Mutta nyt kun me ruvetaan meditoimaan, tämä vesiraja alkaa laskea. Mä rupean näkeen, mitä ajatuksia siellä mielessä liikkuu. Ja se on mahtavaa. Eikä kannata säikähtää ollenkaan, jos huomaakin, että onpas siellä aika paljon negatiivisia tai turhia ajatuksia. Hetkinen, mitäs mä tämmöisiä mietin? Silloin kannattaa olla kiitollinen. Mahtavaa, että mä näen sen. Se on hyvä asia. Se on muutoksen ensimmäinen askel. Ja miksi meidän mieli on tänä päivänä siinä kunnossa, missä se on? Ei me voida syyttää siitä ketään. Ei itseemme, ei vanhempiamme, ei tätä yhteiskuntaa. Meillä ei ole ollut henkistä ymmärrystä. Joten se on aivan luonnollista, että me ollaan päädytty tähän tilaan, missä ihmiskunta kokonaisuudessaan tänä päivänä on. Mutta se, mikä on mahtavaa. Nyt mulla on tämä tieto. Nyt mä voin hyödyntää sitä. Nyt mä voin muuttaa sitä ajatteluani. Se on täysin mun käsissä, koska minä luon omat ajatukseni. Ei se mun puoliso, ei se mun työkaveri, vaan minä. Montakos näistä 90 000 ajatuksesta koskee menneisyyttä? Wow, iso numero. Mutta kannattaa muistaa se, että jopa se, mitä tapahtui minuutti sitten, on menneisyyttä. Ja tänä päivänä me ihmiset sanotaan, no kun mä mietin uudestaan ja uudestaan sitä, mitä tapahtui. Ja itse asiassa me tulkitaan sitä nykyhetkeäkin, mitä tapahtuu sen menneisyyden kautta. No, toi työkaveri ei tervehdi mua ja räps heti tulee mieleen, kuinka mua kiusattiin koulussa. Mä oon menneisyydessäni kiinni, mä oon menneisyyden vanki. Ja meidän on mahdollista päästää irti meidän menneisyydestä. Ottaa siitä se kaunis oppi mukaan, se henkinen oppi. Ja jatkaa matkaa viisaampana ja kevyin kantamuksen. 20% jäljellä. Mitäs luulet, kuinka se jakautuu? 5% ja 15. Esimerkiksi äiti, joka leikkii lastensa kanssa työpäivän jälkeen, miettii, oi mikä rankka työpäivä, sitä ja tätä jäi tekemättä ja huomennakaan, voi vitsit, kollegaa ei ole paikalla, meurun selviään yksin, murehtii tulevaa. Lapsi sanoo, äiti, huhuu. Missä sä oot? Ei ole ketään kotona. Eli me voidaan olla fyysisesti läsnä, mutta henkisesti poissa. Kun me ruvetaan meditoimaan, tämä meidän numero, tämä vitonen, alkaa kasvaa. Ja me ruvetaan olemaan läsnä tässä hetkessä enemmän ja enemmän, koska meillä on kyky päästää irti siitä menneestä ja tulevaisuutta me mietitään sen verran, että me suunnitellaan tulevaa, mutta me ei murehdita tulevasta. Minkälaisia ajatuksia meillä oikein on? Nyt kun me ruvetaan ajattelemaan laadukkaasti, niin meidän täytyy tietää, mikä on laadukasta ajattelua ja mikä ei.
Meiltä löytyy positiivisia ajatuksia ja käytännöllisiä, negatiivisia, turhia. Positiiviset ajatukset on niitä, mitkä johtaa positiiviseen lopputulokseen. Eli positiiviset ajatukset kantaa mukanaan aina positiivisia tunteita. Mulle tulee tosi hyvä fiilis, iloa, keveyttä, luottamusta, hyväksyntää, rakkautta, selkeyttä. Semmoinen on mun sisäinen olotila silloin, kun mä ajattelen myönteisesti. Ja positiivinen ajattelu on tosi tärkeää koko meidän elämässä. Ja nyt kun me ollaan oppimassa meditaatiota tai syventämässä sitä meidän meditaatiota, niin positiivinen ajattelu on avainasemassa. Jos mä ajattelen, en mä taida oppia meditoimaan. Se on kyllä niin vaikeaa. Olisi se kyllä hyvästä, mutta en mä tiedä, onko musta siihen. Mä oon oikeassa. Sillä mun ajatuksissa on niin valtava voima. Mutta mä oon ihan yhtä oikeassa, jos mä ajattelen, meditaatio on helppoa. Ja vaikka mä en sitä vielä kunnolla osaakaan, mä opin kyllä. Joka päivä mä opin uutta. Ja mä harjoittelen, ja harjoitus tekee mestarin. Tää on positiivista ajattelua. Eli se ei ole mitään pinnallista ajattelua, vaan se on hyvin käytännönläheistä, eteenpäin vievää, ratkaisukeskeistä ajattelua. Se on semmoista, mikä motivoi mua itseeni ja se motivoi myös muita, koska positiivisen ihmisen seurassa on kiva olla, koska sillä on semmoinen positiivinen energia ja se nappaa mukaansa. Ja tulee semmoinen tunne, että hei, kaikkihan on aika helppoa ja yksinkertaista. Ja jos siellä mieleen tulee nyt tämmöinen epäilys, no mutta tämä on vähän tylsää ajatella, että no kyllä mä opin, kun kuitenkin on semmoinen sisäinen vastustus. No en mä kuitenkaan opi. En mä ole koskaan aikaa. Mä ennenkin käynyt meditaatiokursseilla, eikä niistä ollut mitään hyötyä loppupeleissä. Niin mun on tosi tärkeä tunnistaa, että hei, siellä on tämmöinen kriitikko mun sisälläni, joka puhuu näin. Mut se yrittää torpedoida tämän mun menestyksen. Ja mun ei tarvitse kuunnella sitä ääntä. Mä voin kuunnella sitä aitoa, positiivista minää, joka on niiden kaikkien muiden kerrosten alapuolella siellä ytimessä. Ja meidän kannattaa ajatella positiivisesti, vaikka ei tunnu positiiviselta. Koska tämä on keino luoda sitä positiivisuutta, kun me sen tässä ajatellaan positiivisesti. Ne tunteet kyllä tulee seuraan. Mitä enemmän mä uskon siihen mun ajatukseeni. Kun mä sanon niin, että kyllä mä osaan tai kyllä mä opin, niin jos siellä on semmoinen epäilyksen energia, niin siitä ei tule semmoinen eteenpäin menevä draivi siitä ajatuksesta. Mutta se on jo iso askel oikeaan suuntaan. Sillä nyt mä sentäs ajattelen oikein. Ja sitten kun mä saan sieltä ne epäilykset vielä kitkettyä pois, kun mä vakuutan itseeni uudestaan ja uudestaan, kyllä mä opin. Tämä on mun luonnollinen tila. Mä oon palaamassa siihen, kuka mä oikeasti oon. Vähän samalla tavalla kuin jos mun äidinkieli on suomi, mä muutan ulkomaille 80 vuodeksi, unohdan suomen kielen, palaan takaisin Suomeen ja enkä oikein osaa puhua suomea. Mutta kun mä oon siinä kielikylvyssä, se muisti palaa ja yhtäkkiä mä puhunkin suomea taas niin kuin vettä valaen vaan, niin se positiivisuus, rauha, rakkaus, ne kaikki ihanat jutut, se on sitä, mitä mä oon. Se on mun äidinkieli.
Me ei olla käytetty sitä äidinkieltä pitkään aikaan, mutta nyt me ruvetaan sitä taas käyttämään. Ja se ilmestyy kyllä esiin. Eli niillä oikeilla ajatuksilla me ikään kuin kutsutaan sitä aitoa minää esiin. Käytännölliset ajatukset on nimensä mukaan käytännöllisiä. Nyt on aika maksaa laskut. Mitä teen tänään ruuaksi? Nyt on aika mennä kauppaan. Me tarvitaan käytännöllisiä ajatuksia. Ne täytyy ajatella, sillä ajatuksista syntyy käyttäytymistä ja tekoja. Totta kai näillä käytännöllisillä ajatuksilla voi olla joko positiivinen tai negatiivinen twisti. Ja mä voin valita, kumman mä niihin laitan. Voi ei, taas on aika maksaa laskut. Vai mahtavaa, hoidetaanpas noi laskut tästä nyt pois alta. Tämä on ihan mukava juttu. Sitten se on hoidettu. Entäs negatiiviset ajatukset? Ne on sellaisia, mitkä satuttaa aina. Ne luo vihaa, eripuraa, katkeruutta, ahdistusta, stressiä, masennusta, lannistuneisuutta, surua, pelkoa. Eli hyvin voimakkaita negatiivisia tunnetiloja seuraa negatiivisista ajattelusta. Mä vihaan elämää. En mä jaksa elää. Mä ei tästä tuu mitään. En mä koskaan onnistu. Aina noi muut on tommosia. Kyllä mä tän taas arvasin. Tämmöiset ajatukset on tosi vahingollisia mulle ja muille. Mukaan kannattaa muistaa, että ensisijaisesti mä vahingoitan itseäni. Me monesti ajatellaan, me eletään tässä nykyyhteiskunnassa, missä ajatellaan, että negatiiviset tunteet on normaaleja. Ja siinä alemmassa tietoisuuden tilassa se on ihan totta. Ne on normaaleja, koska kun mä ajattelen kehotietoisesti, eli negatiivisesti, siitä seuraa negatiivisia tunteita. Se on fakta. Mutta kun mä tiedän, että on olemassa myös vaihtoehto, että mun on mahdollista oppia ajattelemaan henkisesti, laadukkaasti, myönteisesti. Ja silloin se tarkoittaa sitä, että siinä tietoisuuden tilassa ei ole vihaa, ei ole stressiä eikä katkeruutta. Ei me tarvita näitä meidän elämässä. Tänä päivänä me uskotaan, että se on normaalia. Mutta tämä on se mielen maisema, mikä meidän, mulla on nyt täällä tutkimusmatkalla. Jos et ole ihan vielä vakuuttunut siitä, niin sekin on fine. Mutta tämä asia meidän pitää tehdä itsellemme selväksi. Että ihan oikeasti. Meidän sisäinen maailma voi olla äärimmäisen kaunis paikka. Ja kyllä, me pärjätään silloin entistä paremmin tässä nykymaailmassa. Koska iloinen, kevyt, selkeä, voimakas mieli pärjää aina haasteissa paremmin kuin negatiivinen mieli. Ja nämä ajatukset, nämä voisi ajatella, että se mieli on kuin puutarha. Niin miltä se mun puutarha näyttää? Kuinka paljon siellä on kukkia, jotka tuoksuu ihanalta? Ja kuinka paljon siellä on näitä piikikkäitä okaita, mitkä satuttaa ja ne on ruman näköisiä? Ja entä kuinka paljon siellä on turhia ajatuksia, eli rikkaruohoja? Rikkaruohot, me ei pidetä niitä niin kovin vaarallisina. Me pidetään niitä aika viattomina. Mutta itse asiassa turhat ajatukset on tämän päivän vitsaus. 90 000 ajatuksesta 90% on turhia. Eli me voitaisiin suurin osa meidän ajatuksista jättää ajattelematta. Ja mitä silloin tapahtuisi? Meidän mieli olisi paljon kevyempi.
Koska kun me ajatellaan liikaa, mieli tulee tosi raskaaksi, painavaksi. Ja siitä tulee väsymys. Ja mitä väsyneempi on, sen helpommin ne piikikkäät okaat nousee sieltä esiin. Eli me tiedetään se, että silloin kun on väsynyt, niin ne kaikki huonot tavat ja huonot persoonallisuuden piirteet, ne nousee paljon herkemmin esiin. Ja mistä se johtuu? Se johtuu niistä turhista ajatuksista. Eli esimerkki, mä lähden aamulla töihin ja kahvinkeitin jää päälle. Ensimmäiseksi tulee käytännöllinen ajatus. Jäiköhän se päälle? Se on hyvä asia ajatella tämmöinen ajatus. Ja jos mä meen ja tarkistan sen, hieno juttu, asia hoidettu. Mutta jos jostain syystä mä päätän, että mä jatkan matkaani, niin sen jälkeen, jos mä rupeen ajattelemaan, oi, että mitäs jos se nyt jäi päälle, syttyyköhän siellä tulipalo. Nämä on turhia ajatuksia. Ja mitä enemmän mä ajattelen turhia ajatuksia, niin ajatukset on energiaa. Ihan samalla tavalla kuin meidän ei parane haaskata sähköenergiaa. Meidän ei kannata haaskata myöskään ajatusenergiaa. Sitä pitää säästää. Siellä, missä on laatua, siellä ei ole määrää. Ja päinvastoin. Ja päivän päätteeksi, jos mä jatkan näitä turhia ajatuksia, mä saatan saada itseni lietsottua paniikkiin. Eli nyt me ollaankin siirrytty turhien ajatusten voivottelun ja murehtimisen sijaan jo paniikkiin. Apua. Siellä työpäivän aikana mä näen jo, kuinka tulenliaska tulee sieltä kerrostaloasunnosta. Ja näin käytännöllinen ajatus muuttuu turhan kautta negatiiviseksi. Joten ajatuksilla on väliä. Ja jotta me voidaan ruveta muuttaa niitä meidän ajatuksia, niin ensimmäisenä meidän pitää tsekata. Mikäs tämä ajatus nyt on, mikä mieleen tuli? Onko tämä positiivinen, käytännöllinen, negatiivinen vai turha? Ja kysymys ei ole siitä, että me ruvetaan toistamaan itsellemme. No ei, näin ei saa ajatella, näin ei saa ajatella. Ei, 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 ei. Tämä on myös turha ajatus. Vaan myötätuntoisuus on myös positiivista ajattelua. Eli meidän ei pidä ruveta sättiin itseemme, moittiin itseemme. Voi kamala, kuinka negatiivinen mä oon. Tämä on negatiivinen ajattelu. Vaan sen sijaan, hei, se on ihan ymmärrettävää, että ajattelen negatiivisia ajatuksia. Mulle ei ollut ymmärrystä, mua ei ole opetettu, miten ajatella oikein. Joten miten ihmeessä mä voisin tehdä muuta? Mutta hei, mahtavaa. Hieno juttu, että mä huomasin tämän negatiivisen ajatuksen. Nyt mä voin muuttaa sen, koska nyt mulla on ymmärrystä. Nyt mulla on tietoa. Niin tällä tavalla me keskitetään se meidän energia koko ajan siihen, mikä on ratkaisu. Siihen, mitä me halutaan olla. Ja siihen me fokustetaan. Eikä siihen, mistä me halutaan päästää irti. Toinen esimerkki turhasta ajatuksesta on se, että miksi tuolla naapurin penalla on punainen paita? Sitä pähkäilee, sitä kirjoittaa Facebookiin, sitä puhuu kavereille. Tämä on aivan turhaa. Se vie meiltä aikaa ja energiaa. Se väsyttää meitä. Liika-ajattelu on tämän päivän se suurin vitsaus. Eli kaikki nämä ajatukset menneisyydestä ja mitä me kerrotaan niitä tarinoita uudesta ja uudestaan, niin joka ikinen kerta, kun me toistetaan niitä ikäviä menneisyyden tarinoita, ne vahvistuu meissä. Ja niistä tulee entistä enemmän osa meidän nykyhetkeä. Me voidaan muuttaa meidän tulevaisuus muuttamalla meidän ajattelua nyt. Sen takia mä voin joka ikinen hetki valita, miten mä suhtaudun siihen, mitä tapahtuu.
Mä en voi vaikuttaa siihen aina, mitä tapahtuu. Ihmiset käyttäytyy niin kuin ne käyttäytyy, elämäntilanteita tapahtuu. Mutta se, mihinkä mä voin aina 100-prosenttisesti vaikuttaa, on se, mitä mä ajattelen. Kuinka mä suhtaudun siihen, mitä tapahtuu. Ja tämä on se, mikä luo sen mun tunnetilan, mielen maiseman. Seuraavaksi me käydään läpi, kuinka kaikki saa alkunsa ajatuksesta. Ajatus on kaiken alku ja juuri. Onko se kukkasen siemen vai piikikkään okaan siemen? Se on mun valintani. Ajatuksesta syntyy sanoja ja tekoja. Ne vaikuttaa kehoon, ihmissuhteisiin ja ilmapiiriin. Mä voin antaa mun oman esimerkin. Mä olin tosi stressaava tyyppi ennen meditaatioita. Mä olin luonut itselleni sellaisen ajatusmallin, että mulla on koko ajan kiire. Koska mä ajattelin koko ajan niin, ei ole riittävästi aikaa. Juokse, juokse, juokse. Täytyy tehdä enemmän, enemmän, enemmän. Mikään ei ollut koskaan riittävästi. Ja koska mä ajattelin näin päivästä toiseen, kuukaudesta toiseen, vuodesta toiseen, mä sain ajettua itseni aika kovaan stressitilaan. Silloin mä luulin, että stressi johtuu mun työpaikasta, jossa oli paljon paineita, haasteita. Mä vaihdoin helpompaan työpaikkaan, jossa ei ollut paineita eikä haasteita. Mä stressasin silti. Sitten mä mietin, nyt mä stressaan siitä, kun ei ole paineita. Sillä hetkellä mä oivalsin, ei vitsit, tää stressihän on mun oman mielen luomus. Eli siitä alkoi mun matka etsiin ratkaisuja, miten mä oikeasti pääsen siitä stressistä eroon. Ja myöhemmin vakuutuin yhä enemmän ja enemmän, että ei, mun stressi ei ollut mun ikävän pomon syy. Ei, mun stressi ei ollut liikojen työtehtävien syy, paineiden syy, työkavereiden auttamattomuuden syy, vaan mä loin itse sen oman stressini. Se oli iso oivallus. Eli ajatus on aina siellä ensin. Ei ole aikaa, ei ole aikaa. Vitsit, en mä pysty tähän, liikaa hommia, ei tule mitään. Sitten se näkyy meidän käyttäytymisessä. Kaveri tulee pyytämään, Ella, lähetkö syömään? En mä ehdi, mulla on kamala kiire. Se näkyy kehon kielessä. Hermostuneesti naputtaa jalkaa. Ja miten muuten se näkyy meidän kehossa? Mehän tiedetään, että stressiperäisiä sairauksia on todella paljon. Ja näistä puhutaankin, että nämä on näitä psykosomaattisia tauteja. Eli negatiiviset tunteet, mitkä lähtee negatiivisista ajatuksista, niin ne aina vahingoittaa sekä mieltä että kehoa. Ja esimerkki tämmöisestä stressiutusta on, mikä mullakin oli hyvin tyypillinen, niskahartiaseudun ongelmat, valtavat päänsäryt ja totta kai vatsaongelmat, nehän kuuluu näihin stressiperäisiin juttuihin, unettomuus, jne, jne, mulla oli nämä kaikki. Ja muistan, kuinka menin hierojalle. Ja se oli niin ihanan rentouttavaa, kun nämä kaikki lihakset rentoutuivat. Mitä tapahtui seuraavana päivänä?
mieli taas kiristy. Ja sitten kiristy hartian seutukin. Sillä hieroja voi hieroa mun lihakset rennoiksi. Mutta mun on itse hierottava mun mieli rennoksi. Ja kyllä, meillä on kaiken näköistä fyysistä kremppaa tänä päivänä. Se ei ole mikään ongelma. Me otetaan sitä hoitoa vastaan, mikä auttaa, mutta siinä lisäksi me ruvetaankin pitää huolta myös meidän mielestä. Ja tämä jouduttaa sitä meidän paranemista, koska ne positiivinen energia, mitä sieltä mun mielestä säteilee, kun mä ajattelen positiivisesti, se todellakin vaikuttaa positiivisesti mun immuniteettiin, mun kehoon ja paranemiseen, aivan kaikkeen. No, miten ne stressiajatukset vaikuttaa ihmissuhteisiin? Mulla ainakin kävi niin, että mä riittävän monta kertaa sanon kavereille, ei mulla aikaa lähteä lenkille. Kohta ne ei enää kysynyt. Siinä meni aikaansa, että ne ihmissuhteet sai taas kuntoon. Entäs ilmapiiri? Ajatukset on energiaa. Ja se, mitä jossakin tilassa ajatellaan, se luo sen tilan ilmapiirin. Tämän takia meistä tuntuu erilaiselta, kun me mennään vaikkapa kauppakeskukseen, johonkin kiireiseen työpaikkaan tai temppeliin, kirkkoon, meditaatiokeskukseen, koska siellä ajatellaan erilaisia ajatuksia. Sen takia siellä on erilainen ilmapiiri. Muistan, kun kesälomalla niinä stressiaikoinani menin vieraileen työpaikallani. Oli tosi lomafiilis, iloinen, kevyt olo. Heti kun astuin sinne työpaikalle, se työpaikan kollektiivinen stressi, joka oli siinä ilmassa, se valtasi mut. Eli me voidaan tartuttaa stressiä muihin olemalla stressaantuneita. Ja siitä se leviää kulovalkeen tavoin. Mutta nyt me voidaankin tehdä toisin. Koska silloin kun me oikeasti ollaan sielutietoisia ja tullaan vahvoiksi siinä meidän alkuperäisessä minässä, siinä meidän alkuperäisessä ajattelussa, niin me voidaan luoda sinne omaan työpisteeseen, josta se pikkuhiljaa leviää muihinkin, rauhallinen ilmapiiri. Ja tällä tavalla sen oman transformaation kautta, että me hoidetaan se oma stressi, niin itse asiassa me autetaan myös muita. Koska sitten kun stressaantunut henkilö tulee puhua mulle, ja mä oonkin muuttanut ajatteluni, mä oikeasti koen rauhaa, mä pysyn rauhallisena, mä suhtaudun kaikkeen myönteisesti. Niin henkilö, joka kokee stressiä ja tulee mun seuraan, hänkin rauhoittuu. Hänkin rupeaa näkemään ongelmien sijaan ratkaisuita. Ei no ehkä tarvitse mennä puhumaan pomolle, että mulla on vähän liikaa hommaa, mä en selviä näistä. Koska totta kai henkisyys ei tarkoita sitä, että me ei niin kuin tehdä asioita käytännön tasolla. Totta kai, me muutetaan niitä ulkoisia olosuhteita, jos se on mahdollista. Monesti se on, mutta monesti se ei ole. Mutta se ei tarkoita sitä, että vaikka mä en pystyisi muuttamaan niitä ulkoisia olosuhteita, että mä en pystyisi ajattelemaan toisin ja pysyyn vapaana stressistä. Sen mä voin valita aina. Oli ne olosuhteet mitkä tahansa. Ajatuksesta syntyy tunteita. Tunteista syntyy mieliala. Mieliala ruokkii taas ajatuksia. Eli kun mä ajattelen myönteisesti, siitä tulee hyvä fiilis. On iloinen, ihana, kevyt olo. Ja siitä tulee mun mieliala. Ja se ruokkii itseensä.
Eli sitten kun mä koen, että vau, nyt on näin hyvä fiilis, niin automaattisesti sitä haluaa ylläpitää ja jatkaa sitä positiivista ajattelua. Ja se vaan vahvistaa niitä positiivisia tunteita. Se vaan vahvistaa sitä positiivista mielialaa. Eli nyt me luodaankin tämmöinen positiivinen kierre. Ja kun me tätä toistetaan riittävän monta kertaa, niin me ruvetaan huomaan, että tämä on helpompaa ja helpompaa ja helpompaa. Koska siitä positiivisesta ajattelusta tulee meille tapa. Ja tavan luomisessa meidän pitää muistaa se, että toistot luo tavan. Eli se on aivan luonnollista, että kun me rupeamme luomaan uutta tapaa, uutta ajattelemisen tapaa, vastustus kuuluu asiaan. Mun pitää olla vaan oman itseni personal trainer ja kannustaa tsempata itseeni läpi niiden sen sisäisen vastustuksen. Mun pitää vakuuttaa itseni, että hei, tämä on nyt sitä, mitä mä haluan tehdä. Muistuttaa itseeni siitä hyödyistä, mitä mä saan, kun mä opettelen ajatteleen oikein. Ja tällä tavalla mä pystyn niin kuin coachaan, valmentaan, inspiroimaan itseeni. Pieni harjoitus meille. Stop-harjoitus. Eli päivän aikana kannattaa ottaa hetkiä pysähtymiselle. Stop. 1 minuutti. Kaikkein hektisimmissäkin työpaikassa sitä voi mennä vaikka vessaan istua, mutta ottaa se fyysinen pysähtymishetki itselle. Ja jos ei ole fyysinen pysähtymishetki mahdollista, niin palaverinkin aikana sitä voi hetken ajan kääntää huomion ihan täysin sisäänpäin. Eli seis, tarkkaile, mitä siellä mielessä tapahtuu. Tunnista, onko ne ajatukset, mitä siellä nyt pyörii, onko ne positiivisia, negatiivisia, turhia, mitä ne on. Sen jälkeen ohjaa parempaan suuntaan. Esimerkiksi mä istun palaverissa, mä tsekkaan mun ajatukset. Mua ei yhtään huvita istua täällä palaverissa, koska tää loppuu. Tämmönen ajatus johtaa tylsistymiseen. Haluanko mä olla tylsistynyt? No ei se ole kovin kiva fiilis. Mä voin vaihtaa sen ajatuksen. Hei, tämä on mahtava tilaisuus olla itseni kanssa. Okei, nämä asiat ei nyt kosketa mua, sen takia, että tämä mua tylsistyttää. But fine. Hei, mä voin käyttää tämän ajan siihen, että mä muistan, kuka mä oon. Mä oon se kaunis, puhdas, rauhallinen sielu. Wow, miten mahtavaa. Ja by the way, kaikki nämä muutkin täällä kokouksessa, näiden roolihahmojen takaa löytyy se rauhallinen, kaunis sielu. Eli mä voin käyttää sen aikani ajattelemalla laadukkaita, hyviä ajatuksia. Ja jos se on semmoinen, että mun pitää keskittyä siihen kokoukseen, niin mä tsemppaan itteeni. Hei, ihan oikeasti, ei tää nyt enää kauaa kestä. Keskitys nyt, kuuntelepas nyt. Kyllä sä varmasti sieltä saat jotakin ja pääset jutujuonesta kiinni. Koska tällä tavalla meidän ajatuksista tulee niin sanotusti totta, vaikka ne ajatukset ei olisikaan totta. Eli en ole sitä, mitä ajattelen, mutta koen todeksi sen, mitä ajattelen. Jos mä ajattelen, että mä oon luuseri, musta ei ole mihinkään, ei tästä mitään tuu, se ei ole totta. Jokainen meistä on enkelimäinen sielu. Todella kaunis, puhdas, jalo. Se meidän ydinolemus, se aito olemus ihan jokaisella meistä on todella ihana. Kukaan ei ole syntynyt maailmaan pahana. Mutta jos mä rupeen ajattelemaan olevani paha, mä koen sen todeksi. Ja mä rupeen elämään todeksi sitä valheellista tarinaa.
tekemään pahoja tekoja, koska mä ajattelen olevani paha. Joten sen takia on tärkeää, että mä ajattelen olevani hyvä. Sillä silloin mä rupean tekemään hyviä tekoja. Ja niistä tulee hyvä mieli, hyvä olo itselle ja muille. Kotiläksynä tänään on stop-harjoitus. Eli harjoitella sitä joka ikinen päivä ja mielellään muutama kerta. Muuta myönteiseksi harjoitus ja mielen kaunistaminen artikkeli. Ja lähetän tämän artikkelin teille sähköpostilla. Tässä on tämä muuta myönteiseksi harjoitus. Tässä on 4 negatiivista ajatusta. Ja tehtävänä olisi muuttaa nämä positiiviseksi. En saa mitään aikaiseksi ikinä. En pysty muuttumaan, sillä stressaaminen on geeneissäni. Kaikki menee vain huonompaan suuntaan. En osaa mitään, vaikka olen opiskellut. Te voitte muuttaa nämä myönteiseksi. Tai sitten te voitte valita teidän omat favorite negatiivari lauseenne. Ja harjoitella ihan ruutupaperilla. Että hei, mitä mun kannattaisi ajatella silloin, kun mä yleensä ajattelen näin? Koska tällä tavalla me ruvetaan konkretisoimaan sitä. Me ruvetaan opettamaan itse itseemme, miten mun kannattaisi ajatella tietyissä tilanteissa. Opiskeluintoa kannattaa ylläpitää, sillä nyt te olette lähtenyt tälle 5 kerran tutkimusmatkalle. Ja kannattaa ottaa tähän aikaa niin paljon vaan kuin mahdollista. Se on panostus teidän tulevaisuuteen, se on panostus teidän ihmissuhteisiin. Mitä paremmin sinä voit, se heijastuu sun perheeseen, sun ystäviin, sun kollegoihin. Eli on tämä perinteinen sanonta, että kun lentokoneessa tapahtuu onnettomuus, niin ensimmäisenä se happinaamari pitää laittaa omille kasvoille. Sitten vasta lapsen kasvoille. Sama pätee täällä. Meidän pitää ensin auttaa itteemme, jotta me voidaan auttaa muita. Eli te saatte sähköpostia joka kurssikerran jälkeen. Ja kannattaa käydä kokeilemassa näitä ohjattuja meditaatioita. Ne auttaa niitä, ketkä ei ole koskaan meditoinut, koska sieltä tulee sanoja, mitkä auttaa herättää sitä sielua, sitä meidän todellista olemusta, missä kaikki nämä aarteet jo on. Mutta ne ohjatut meditaatiot auttaa meitä ajattelen oikein, eli kannattaa niin kuin syventyä niihin, kuunnella niitä ajatuksella, uppoutua niihin ajatuksiin, niin se aktivoi sen sielun esiin nousemista. Ja ne, ketkä teistä jo meditoi, niin suosittelen kokeileen tätä Raja Yoga -meditaatiota. Tämä on ihan oman tyyppisensä meditaatio. Ja oikeastaan sana meditaatio ei välttämättä kuvaa tätä niin hyvin, koska tämä on pikemminkin luonnollinen tietoisuuden tila, joka me haetaan sen ymmärryksen kautta. Mutta tuolta löytyy ohjattuja meditaatioita. Facebookista löytyy mielen punttisalit. Niitä löytyy nauhoitteina. Te voitte etsiä mieleisenne otsikon, taikka voitte osallistua livenä maanantaista perjantaihin kello 15. Ja myös tätä muuta materiaalia löytyy. Eli tässä oli ajatuksen voima. Ja toivottavasti saitte jotakin uutta tai jokin asia selkeni tai syveni. Ja joka ikisen kerran jälkeen onkin hyvä pysähtyä hetkeksi. Kysyä itseltä, mitä mä opin tänään? Mitä mä oivalsin tänään? Kirjoittaa se ylös.
paperille ja syventää sitä. Kiitos, kun olit mukana ja tervetuloa seuraavalle kerralle. Om Shanti. Om tarkoittaa minä olen. Shanti, rauhallinen sielu. Kiitos. Nähdään taas. Moi moi!